Eilen oli oikein onnistunut päivä ja nyt tässä Santun kanssa mietitään, että mitäs tänään. Niin eikö se ollut puhuttu, että niin lähdetään Kjosinin massiiville kävelee? Päässään vähän ylöspäin ja olisiko se Urtindenin Itäkuru. En ole ikinä käynyt, joskus nähnyt. Meillä on se telkkarissa taustakuvana, että se on ihan kyllä lemppari vuori, että jos sinne pääsisi kiipeämään, niin olisi se siistiä. Tässä on taas vuosi odotettu kelejä ja hetkeä, että pääsisi sinne hiihtelemään. Niin olisi kyllä hiton nättiä, jos saadaan sieltä laskettua. Ja backup-planina niin sitten olisi se hammaskuru siinä. Jep. 300 metriä kurulaskua. Se on se kiva. 1200, 1300. Jep, pitäisi olla ikkunaa vähän vielä parempaa illasta. Niin. Joo. Eli siis se tilanne on siis se, että nämä ranskikset tässä edessä oli laskenut tuon Itäkurun. Ja raportti oli, että lumi on ihan hyvää. Että 3 siellä on käynyt laskemassa. Täällä on siis ollut vaarana noi lumilipat ja nollaako se vyöryjä, niin siellä ei ole lippaa päällä. Eikä reunalla. Eikä se ole pahemminkaan loudannut myöskään tuulesta. Et silleen, että jos kaverin tiedusteluun voi luottaa, niin se voisi olla aika safe. Kyllä se Itäkuru varmaan itteni ainakin houkuttaisi eniten toiseksi. Joo. On se kyllä. On siinä jotain vähän enemmän maustetta kuin tuossa hammaskurussa. Ollaan noussut transitioon ja tutuissa touhuissa lumikuoppaa tekemässä, että saadaan vähän tuntumaa. On kyllä tosi paljon lunta ja toinen mitä mietitään, että keli on kyllä vähän keskinkertainen, ei ole sellaista aurinkoa kuin eilen. Tonne me oltais mahdollisesti menossa. No mä ajattelisin, että tää menee kuitenkin heikon puolelle näin niin kuin laskukelinä lähtökohtaisesti. Positiivisia juttuja on se, että ei ole kauhean kylmä, ei tuule hirveästi, mutta ainakaan mä en näe yhtään mitään, jota mä ajattelen, että on aika keskeinen juttu tässä laskemisessa, noin keskimäärin. Keskimäärin. Kyllä mä sanoin, että nyt ollaan heikon puolella kuitenkin lähtökohtaisesti. Voisi olla paskempi touhu. Katoppas muuten, siellä näkyy aurinko tuolla, eikö se ookin? Joo, ja kattokaapa tonne. Alhaalla tuo pilvi, tää ylhäällä ei. Tähän aurinkoa, niin ai. Mä voin Iiro sanoa, että kun tästä katsoo kameran läpi tätä maailmaa, niin siellä näkyy pelkästään valkoista sun taustalla. About. Mutta ollaan tässä nyt tunti bootbackätty ja kuruhuippu häämöttää ja oliskaan sääikkuna tulossa, niin nyt sit toivotaan. Ois makeet päästä laskemaan tää kuru. Okei, pari vikaa askelta ja sitten ollaan huipulla. Ai vitsi, täällä on hienon näköinen. Tosissaan, mikähän tonne menee? Näyttää houkuttelevalta tässä valossa. Joo. Hei. Hyvä duuni. Jes. Kannattiin tulla, toivotaan, että tonne näkee. Santtu, hyvä duuni. Ja alkaa olla kamat laitettu päälle ja sit varmaan pitäisi lähteä kohta alaspäin. Mitä mieltä, tiedätkö Tsiika, että tulee parempia hetki, vaan jos pikkuhiljaa tiputtelee? Aukeaa ihan vitusti. Koska tuohon on ihan sininen tuo taivas. Et mun mielestä me voidaan vähän ootella niinku rauhassa. Että se mun mielestä vähän harmittaa sekin taas toisaalta, että jos sä lasket silleen puolipilvessä ja sitten autolla päästä ihan täysillä aurinkoa. Näkyy jo Vuononrantaan, kohta niin. näkyy Vuonolle. Vamos, ala playa! Mun mutsis on sun faija. Kyllä se Yrri oli aika väärässä. Eikö siis toi vindi? Joo. Yrri jumalasta oli tällä kertaa. Mut nyt tää menee uudelleen kyllä sinkkiin, et enää ei näe kuru pohjalle. Mennäänkö? No kyllä meidän pakko nyt ottaa vähän, että ei me voi laskea noiden päälle. No voidaan. No.
ei jäänyt paljon kiinni, että olisi nähnyt laskea hyvin. Siinä reikä ja sitten tää vaan tää vuori kerää kaiken tää pilve. Kurulaista tuolta tullaan. Ei, mutta hei, mä olin tyytyväinen täällä lasku. Toi oli kiva. Oli. Jes, siitä. Joskus ehkä pitää käydä uudestaankin, että saa laskea ihan. Tai en mä tiedä, oliko se mulla laskua, niin vähän toi tommoista käännöstä, mutta tuli varmaan jyrkempiä, mitä mä oon laskenut niinku ite. Tuo alaosa oli hiton nätti kuitenkin, siinä pystyy päästelemään. Joo, ihan legit face shottia tuli siinä niinku. Siis mä vetin siellä ylhäällä semmoset pannut, että siinä olisi tehnyt huono tuuri, että olisi itseäni pystyyn kammetessa menettänyt suksen, niin olisi voinut olla, että olisi kävelty koko vitu helppoa. Joo. On nätti mäki. Ei mitään, lähdetään autolla.